En mä viitti. No okei. Kuule, mun pitää kertoa sulle yksi asia. Täytin tänään 18. Niin, 18. Muistatko viime vuonna siellä sun synttäripippaloissa? En muista. Älä keskeytä! Mut nyt mä oon 18. Mä voin juoda viinaa. Joten haista paska. Kyllä mä tiedän, miksi sä toit mut tänne. Sä haluat pistää Ei, mut tekemään. kuuntele ja ota lisää viiniä. Hei, mun pitää paljastaa sulle yksi sellainen juttu, joka on painanut mua koko vuoden. Pippalot oli viime vuonna mulla isot. Joo, ja silloin sä sanoit, että mun viikset on rumat. Joten arvaa. Tätä on tosi vaikea kertoa. Anna mulle tähti taivas. Mä bannasin sut mesessä viime vuonna. Et saa mua pannu. Ei kun bannasin mesessä, kun haukuit viiksiä. No ethän saa mua mitään painasit, punitsit, Lopeta! tissit. Joo hei, tissit. Niistä mä jotain tiedän. Mut sulle ei oo kyllä mitään chanceja muun, ei mitään. Mä en nääs tykkää miehistä. En yhtään. Nope, en yhtään. Mä en ole mies. Mä en ole mies. Mä en ole mies. Joo, just loppu. Ja hei, hauskaa synttäriä. Ota. Okei. Kuule, mitä?